Ja seuraava juoksumatka, kuten ruutukin vahvistaa, miehet 400 metrin aidat. Naisten puolella pisteet siis Suomeen lopulta 12:10. Suomella on mielenkiintoinen joukkue, on nuoruutta, on kokemusta. Tässä Ruotsin Niklas Larsson. Hän juoksee radalla 2. On viipynyt parhaimmillaankin lähelle 52 sekuntia. Tässä on Suomen Petteri Monni. Kajaanin Kalevan kisojen yksi suurista yllättäjistä, 20-vuotias Jyväskylän kenttäurheilijoiden kaveri, voitti Suomen mestaruuden Kajaanissa. Tässä Thomas Nikitin, Ruotsi, joka on ollut monta kertaa mukana Ruotsi-ottelussa ja vallan hyvällä menestyksellä, ennätys alle 51 sekunnin. Sitten Jussi Heikkilä, Viipurin urheilijat, kaksinkertainen maaotteluvoittaja. Alkukausi lupasi hyvää, mutta juhannuksen Eurocupin ongelmat ovat pilanneet loppukesää. Toivottavasti tänään löytyy sitten jälleen tuttua Jussia, vahvaa menoa. Tässä kolmas ruotsalainen Markus Nilsson, jonka ennätys on porukan heikoin. Se on 300 heikompi kuin tämän miehen, eli kolmannen suomalaisen Panu Pasasen. Viidiviestin juoksija on ollut 2 kertaa tämän matkan SM3. Erinomainen esimerkki sellaisesta lajista Ruotsiottelussa, joka on täysin ympäripyöreä. Ja nimenomaan näissä lajeissa Ruotsiottelun voittoa ratkotaan. Lajivoitto erittäin tärkeä, mutta myöskin jäännöspisteen välttäminen yhtä tärkeää. Jussi Heikkilä ongelmat alkoi tosiaan juhannuksena Bergenin Euroopan joukkuemestaruuskilpailujen kaatumisesta. Siihen asti jopa Euroopan mestaruuskisojen finaali siinteli silmissä. Sen jälkeen 52 sekuntia ei ole alittanut ja hänet yllätettiin jopa Kalevan kisoissa. Tosi Jussi on aina ryhdistäytynyt Ruotsiotteluun, juossut hyvin täällä. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Nuori Petteri Monni juoksi elämänsä juoksun Kalevan kisoissa. Nyt tarvitaan sen uusi. Nyt ei pitkään paukkua odotella. Larsson, Monni, Nikitin, Heikkilä, joka avaa vahvasti, Nilsson ja uloimpana Suomen Panu Pasanen. Heikkilä tulee 2 ensimmäistä aitaa ja kolmannenkin todella terävästi, mutta Thomas Nikitin hänen sisäpuolellaan tulee vieläkin räväkämmin. Suomen mestari Petteri Monni kestää hetken ennen kuin näköjään nuori mies uransa ensimmäisessä Ruotsiottelussa lämpenee. Loppu oli todella kova Kajaanin Kalevan kisoissa ja nyt vaaditaan kyllä Monnilta myös kovaa lopetusta, nimittäin Thomas Nikitin tuo porukan maali suoralle. Kokenut kaksinkertainen maaotteluvoittaja Jussi Heikkilä tulee kuitenkin siihen rinnalle ja myös Monni löytää hyvän vireen. Onko loppu samanlainen? Hän hieman kompuroi tuossa, menettää rytminsä. Heikkilä sen sijaan nousee Nikitinin rinnalle ja taistelee tiukasti kolmannesta maaotteluvoitostaan, mutta ei lopulta pysty Nikitinin loppuvedolle vastaamaan ja näin tässä lajissa maaotteluvoitto menee Ruotsiin. Nikitin 1, Heikkilä taistellen 2, voittoaika 51-56, eli Heikkiläkin taitaa nyt sitten painella alle tuo 52 sekunnin. Petteri Monni, Suomen mestari, nousi ihan hyvin tuohon rintamaan, kun käännyttiin loppusuoralle, mutta sen jälkeen horjahtelut veivät parhaan terän ja niin käy, että myös Niklas Larsson ehtii hänen edelleen ja kolmanneksi. Pinnat 13-9 Ruotsiin. Pikkusen heikommin, mitä tässä nyt rohjettiin odottaa. 8. aitaa asti oli 3 miestä kiinni voitossa. Sen jälkeen vaikka 10. aidan Nikitin ottaa vähän huonosti, hänellä on kuitenkin loppusileällä eniten rahkeissa varaa ja korjaa tuosta voiton. Heikkilä juoksee selvästi loppukauden parhaan juoksussa. Tähän niin kuin aina on tehnyt Ruotsiotteluun venyen. Tällä hetkellä Jussille ei vaan taida pankissa olla enää yhtään ton enempää. Petteri Monnilta kuitenkin kokonaisuuteen koko kautta katsoen erittäin hyvä suoritus. Ehjä juoksu ensimmäisessä Ruotsiottelussa. Kalevan kisoissa tosin juoksu oli täydellinen täysosuma. Nikitin 51-55 ja Heikkilä häviää 18 sadasosaa, eli hänkin pudottelee alle 52 sekunnin. Monni tuli hyvin tässä kohtaa, näytti siltä, että Kajaanin omainen loppurutistus saadaan tähän, mutta horjahtelu vei siinä sitten parhaan terän ja näin Nikitin karkaa maaotteluvoittoon.
Ja tässä vielä lopputulokset. Ruotsalaiset ottivat pisteet 13-9. Tavallaan joka taisteluparissa sinikeltaiset olivat tänään parempia. Sijat 1, 3, 5 heille. Suomalaiset sitten parillisilla sijoilla Jussi Heikkilän johdolla. Olli-Pekka Karjalainen, vuodesta 2000 eteenpäin aina miesten maaotteluvoitto. Nyt 11 kertaa ja olet ohittanut Arto Brück.